Yksi on multa. Oleili. Joo, kikataan Sandu vikalla rundalla. Ottakaa taima. Akkivellä. Ottakaa taima. Jessus Miikka. GG, miten siihen 70? Eikö vittu? Vittu ja perse. Miksi tästä väärin? Koska Sandu ottaa pelit tosissaan. Oikeesti. Bad bro. Hyvä Steppe. Vitsi minulta! Onko kaikki ok? No niin paras kun Santero alkaa hakkaa tuota pöytää, niin sitten kuuluu kun ne kaikki vitun lautaset ja lasit ja kuljisee. Rekka. Au. Rekka! Mikä tämä on? Ei saattaa olla B. Info vitun retu! Midi? Se sit sanoo, että se otti naatin kätteen. Paratin poikin. Hive! Vittu se on rottaa. Hive 1! Meikä vissi aina joka saa kunnon kulostut. Vittu. Miten se kuuluu? Ala heavy laulajaksi. Se palasi hämmellä. Eikö asu Sait. Taitti. Joo. Tasapeli sentäs. Oi vittu! Niin mulla vittu, miten nuo sotit ei vittu osunut? Oikeesti siis... Jotenkin se ottaa mieli Aatos. Tuutikis mielessä tää näppistä tuosta peliä. nakata seinän. Oiko? Siitä oikeesti Steffi osta ampunut minua. Haippa se minun bossi sieltä. Vie vittu kaikki. Vitu Steffi. Vittuuttaan kun kaikki Takaa. vie mun silmien, että vittu. Editse nakkaa se aviikka, editse nakkaa se aviikka. Santsu nakkaa sen noin kauas. Joo ja meikä tappaa omaa. Kekkis. Tän nakkaa se avi edutsi sinä, jokainen noin tarvii juosta sitä kun Santsu. Nyt aalle. Joo, käde ihan paskas. Tulla tekis ottaa tää näppäimistä vittu kun irti. Mieli. Siis vittu tää näppäimistä irti ja nakata seinään. Nyt ois muuten mukaan. Santsu vettää niinku neutraalilla silti valittaa. Hei, kaikki se 4 mette B:lle. Vittu kun ollaan just... Ei meikä menne pedu. Mi just tipi sanoin, että mi... Palata Hive. Kuuluu vieläkin. Tää nyt... Se deflasi. Me löi vittu just 5 näppäintä minun näppäimistä irti. 3 HP. Missi heveni? Oli yks. Pommi kuoli. Kuoli yks. Taisi olla kiinni. Ja joku verkkaa ovella. Santsu pystytkö kattoo sieltä toksikilta? Lähkää leikki sillä ovela saatana. Mene sinne, mikä tänne? Menen tähän. Kato noot. Ajaa vittu. Hei kattokaa joku mini, teillä voi päästä hakemaan. Saitti. Kimmo rota. Tule oikealta. Kimmo mene midistä. Kaa vittu minut. Mulla piettele. No niin, vielä vika rundi. Santsu, miksi sä ostit Novaan? Siinä on maassa avi. Ulla. Täällä tulee 3 4 piskiri. Vittu hattu korvaa. Ai vittu. Anteri, sä pelasit ihan Oho, hyvin tää 3 peli. tappoja, ei ränkkiä, oho. Varmaan kyllä paljon ollut. Mä pelaan pitkä aika. Täällä eikä. Triggeri, rauhoitu. Me voitettiin tää, hei. Kaikki aimduolit siinä. Vittu. Eihän se ollut 11 tappoa. Santsu rauhoitu. Tumpusta. Pas! Ei tuka tähän Hei, nyt. gruppi, mikä mä ilmasin teet. Santsu, kaikki on hyvin, ei mitään hätää. Tulla on siellä ES-sääkin ja... Ei ole. No, tulee pizzaa kohta, kaikki on hyvin. Tulee pizza kohta, ei mitään. Mitään tänään. Vittu.
GG. Tuun kohta, menen tappaa itteni. Yes. Hyvä.